Moiluttaa, moiluttaa. Tervetuloa, kuka sä olet? On arjalainen. Mä oon Sano vaan, mistä sä tulet? Mä oon 36-vuotias perheenäiti Lapualta. Hei vaan kaikille, muiluttaa, muiluttaa. Ja Arja, mitä sä teet työksessä? Mä oon portsarina. Mutta perheenäitinä mä ehdin harrastaakin paljon. Mä oon Lapuan muilujusseissa pelää pesäpalloa. Ja painin miesten sarjassa kylläkin, kun on tämän kokoinen. Ja sitten kuulun Lapuan kiväärikerhoon. Ja tuota, on ihan tämmönen perus suomalainen nainen. Kiitos.